Saatana, monni tuloo. Jos vain pystyt... Joo, nyt se on suorana taas. Joo. Älä purata. Ei se on mitään mukaan. Tuolla näkyy. Tuolla näkyy. Onpa komii. Tää on odotettu koko päivä. Onninkin. Tää on se mitä saadaan Jaakolle esitellä. Joo. Ei ole mikään valtavaa. Näppi on voimaton. On. Ei oo. On se parin kilon. Se tuntee tästä painoa. Sulla se on vakkerti. On. Vilket vakkerti. Katsotaanko mä sanon, niin roppia tuolla. On yli 2 kilon. On kauniin. On yli 2 kilon. Mä sanon sitten, älä kurkottele, ota lähellä vaan. Okei. Kurkottele. Valmista. Tulee. Oi! Jee! Vakker! Monni! Meistä kyytiin! Oi! Se on 3 kiloa. On saatana iso. Oi! Se on Vakkert! Se on Jette Vakkert! Ei. Oi! Se kamera, mä tää. On nää kiva. On. Eikä pystytä kasvamaan. Panaanko kasvaa? Tulihan se monni sieltä.